Hyvät kuulijat, aloitan muutamalla sanalla taustastani. Olen valmistunut valtiotieteiden maisteriksi Helsingin yliopistosta vuonna 1993 sosiologian oppiaineista. Sivuaineinani oli uskontotiede, sosiaalipolitiikka ja viestintä. Väittelin tammikuussa 2001 vertailevalla tutkimuksella sosiaalisten verkostojen muodostumisesta elämänhistorian aikana Helsingissä ja Pietarissa. Tällä ensimmäisellä dialla näkyy joitakin keskeisiä verkostoja ja nykyisiä luottamustehtäviä. Itä-Suomen yliopistossa olen työskennellyt vuodesta 2013. Sosiologiaa on kutsuttu yhteisötieteeksi. Se tarkastelee yhteisöjen ja yhteiskuntien ominaisuuksia ja toimintaa. Ei keskittyen minkään yksittäisen yhteiskunnan instituution tai toimialan näkökulmaan, vaan yhteiskuntaan kokonaisuutena. Kuten Erik Allardt klassisessa sosiologian oppikirjassaan muotoili, kokonaisia yhteiskuntia ja yhteisöjä on vaikea havainnoida, joten tutkimus perustetaan havaintoihin yksilöiden käyttäytymisestä ja yksilöiden välisistä suhteista. Tarkastelija, siis sosiologi, on itse osa yhteiskunnan kokonaisuutta ja siksi tutkimus vaatii etäännyttämistä, yritystä astua itsen ulkopuolelle. Saksalainen sosiologi Norbert Elias muotoili tämän niin, että ymmärtääkseen, mitä sosiologia on, on ihmisen katsottava itseään etäältä yhtenä muiden ihmisten joukossa. Läheissuhteet, eli merkitykselliset, usein emotionaalisesti latautuneet sidokset ihmisten välillä, tarjoavat näkökulman ihmisten yhteenliittymiseen ja sitä kautta yhteisöihin ja yhteiskuntaan. Niitä tutkimalla voidaan selvittää yhteisöelämän säännönmukaisuuksia ja toistuvia tapoja, jotka ilmenevät yksilöiden käyttäytymisessä, mutta jotka ovat monella tavalla yksilöistä riippumattomia. Tärkeät suhteet esimerkiksi perheen, ystävyyden ja sukulaisuuden piirissä ovat yksilön näkökulmasta ainutkertaisia, ja kuitenkin niissä on tunnistettavissa kulttuurin vaikutus ja yhteiskunnassa jaetut käsitykset siitä, mikä on hyvää ja toivottavaa, mikä huonoa ja torjuttavaa, vaikkapa vanhemman ja lapsen tai puolisoiden välisessä suhteessa. Tänä päivänä suomalaisessa yhteiskunnassa arvostetaan vanhempien perusteellista paneutumista äidin ja isän tehtäviin, jopa siinä määrin, että se saattaa uuvuttaa vanhemmat ja tehdä vanhemmuudesta lapsettomien silmiin hieman pelottavaa ja vaivalloista. Puolisoiden välisessä suhteessa korostuu kommunikaatio ja puolisoiden oletetaan jakavan sisäisiä tuntojaan, olevan toistensa parhaat ystävät, rakastavaiset ja arjen kumppanit. Heidän välillään kuuluu olla niin sanotusti toimiva parisuhde. Ilmaiseman vastaesimerkin nykykäsityksille ihanteellisesta vanhemmuudesta ja puolisosidoksesta tarjoaa 1700-luvun alkupuolella Ranskassa elänyt matemaatikko, fyysikko ja kirjailija Émilie du Châtelet. Nuori aatelisneito solmi 18-vuotiaana säädynmukaisen järjestetyn avioliiton markiisi du Châtelet'n kanssa. Aviopari sai nopeaan tahtiin 3 lasta. Tämän jälkeen puolisot sopivat uudesta järjestelystä. Avioliitto säilyi, mutta molemmat jatkoivat elämäänsä tahoillaan. 24-vuotiaasta aina 42 vuoden iässä tapahtuneeseen kuolemaansa saakka Émilillä oli useita tärkeitä rakkaussuhteita. Markiistar du Châtelet oli muuten merkittävä tutkija ja tieteentekijä, joka esimerkiksi ranskansi Isaac Newtonin pääteoksen, edelleen käytetty ranskannos kyseisestä teoksesta. Émilie jäi sukupuolensa takia unohduksiin ja mieskollegojensa varjoon. Émilien tarinasta Kaija Saariaho on säveltänyt monologioopperan. Yhteisön arvot muokkaavat siis käyttäytymistä koskevia sääntöjä ja odotuksia ja sitä kautta toimintaa.
mutta yhteisöllisesti muovautuneet normatiiviset odotukset kiinnittyvät myös laajempiin yhteiskunnallisiin rakenteisiin ja esimerkiksi jokapäiväistä toimeentuloa koskeviin reunaehtoihin. Taloudelliset resurssit eivät jakaudu tasan, kuten eivät myöskään tiedot, taidot tai vaikutusvalta. Ranskalaissosiologi Pierre Bourdieu luokitteli erilaisia pääomia, joiden hallinta vaikuttaa siihen, millaiseen yhteiskunnalliseen asemaan yksilöt päätyvät. Ne, joilla on paljon hyödyllisiä voimavaroja, kuten varallisuutta, koulutuksen kautta hankittua tietoa ja taitoa sekä vaikutusvaltaisia suhteita, sijoittuvat yhteiskunnan yläkerrostumiin. Ne, joilta puuttuu jokin tai kaikki näistä, sijoittuvat huonommin. Yhteiskunnassa vallitseviin eriarvoisuuden järjestelmiin viitataan, kun puhutaan esimerkiksi yhteiskuntaluokista tai sukupuolesta. Huolimatta hyvästä pyrkimyksestä mahdollisuuksien tasa-arvoon, ne olosuhteet, joihin lapsi syntyy, määrittävät monia seikkoja hänen elämänpolullaan. Hänen vanhempiensa voimavarat tai niiden puute, kuormittavat sairaudet, työllisyys, etnisen ja kulttuurisen alkuperän mukainen asema väestöryhmien välisessä hierarkiassa, hänen vanhempiensa sukupuoli ja seksuaalinen suuntautuminen. Nämä kaikki muovaavat yksilön asemaa ja elämän edellytyksiä. Tämä asema ei ole vain toimintaa määrittävä reunaehto, vaan myös ruumiillistunutta ymmärrystä itsestä ja omasta paikasta maailmassa. Se kirjoittautuu lähtemättömästi sosiaalisiin suhteisiin ihmisten välillä ja yksilöiden sitoutumiseen. Koskee tämä sitoutuminen sitten toisia ihmisiä, yhteisöä tai ideologiaa. Tätä voidaan valottaa tarkastelemalla lojaaliutta. Lojaaliudella tarkoitetaan arkikielessä uskollisuutta ja velvollisuuden tunnetta jotakuta henkilöä, yhteisöä tai aatetta kohtaan. Se ymmärretään usein myönteisenä piirteenä ihmisessä, hyveenä. Lojaalius on eräänlaista hellittämättömyyttä ihmisen sitoutumisessa johonkin, ja siitä on tullut osa hänen itseymmärrystään ja identiteettiään. Lojaali ihminen on valmis toimimaan lojaaliutensa kohteen edun mukaisesti, vaikka siitä olisi haittaa hänelle itselleen. Analyyttisenä käsitteenä lojaaliutta on hyödynnetty esimerkiksi perheterapian kentällä, jossa sen nähdään virkkaavan perhesuhteiden muodostelmiin näkymättömän vastavuoroisuutta ja toiminnan etiikkaa ohjaavan kudelman. Lojaalius on tässä tarkastelutavassa sekä ryhmää luonnehtiva piirre että yksilön henkilökohtaista asennoitumista muovaava ominaisuus. Yhteiskuntatieteiden piirissä sen sijaan lojaliteetit on usein liitetty menneisyyteen. On esimerkiksi esitetty, että aiemmin ihmisten vuorovaikutuksessa merkitykselliset perityt lojaliteetit ovat nykyaikana korvautuneet neuvotelluilla sitoumuksilla. Neuvoteltavuuteen liittyy mahdollisuus suhteiden lähentymiseen ja etääntymiseen tilanteiden ja olosuhteiden vaihtuessa. Ajatuksessa korostuu se, mitä suhde sen osapuolille kullakin hetkellä antaa tai merkitsee. Vallitseva terapiakulttuurinen eetos, joka korostaa itsen ja omien suhteiden alituista reflektointia, tukee sekin ymmärrystä läheissuhteista sidoksina, jotka rakentuvat paljolti juuri henkilökohtaisen merkitysannon ja kommunikaation varassa. Olen esittänyt, että tulkinta nykyaikaisista läheissuhteista vapaasti neuvoteltuina suhteina on liioiteltu. Perustan väitteeni tutkimuksiin ihmisten sosiaalisten suhteiden verkostoista ja niiden merkityksestä ihmisen yksilön itseymmärrykselle, toimintamahdollisuuksille ja hyvinvoinnille elämänkulun eri vaiheissa. Palaan Norbert Eliasiin, jonka mukaan sosiaalisia ilmiöitä on tarkasteltava erilaisista relaatioista kutoutuvina ja muutoksen alaisina prosesseina. Myös yksilö on ymmärrettävissä prosessiksi, joka syntyy ja elää suhteissa muihin ihmisiin. Hän ei ole erillinen, selkeärajainen ja lähtökohtaisesti rationaalinen yksikkö, vaan eräänlainen moniulokkeinen olio, jonka itseys muodostuu suhteessa toisiin. Eliasille ihmiset ovat kiinni toisissaan kuin alkeishiukkaset kemiallisessa yhdisteessä, ihmislajille tyypillisen emotionaalisen sitoutumisen ja toisiin suuntautumisen voimasta.
ihmisen käsitys siitä, kuka hän on ja miten hänen tulee toimia, kehkeytyy nimenomaan niissä erilaisissa suhdeverkostoissa, joihin hän syntyy ja joiden keskellä elää. Nämä suhdeverkostot tarjoavat yksilölle resursseja, mutta myös rajaavat hänen toimintamahdollisuuksiaan. Kahdenväliset lojaaliuden sidokset ja ryhmää kohtaan tunnettu lojaalius järjestävät tärkeiden sosiaalisten suhteidemme piiriä. Nämä sidokset rakentavat pitkäkestoisesti itseymmärrystämme ja niiden pohjalta syltyy velvoittavuutta, joka rajaa meidän vapauttamme neuvotella suhteistamme. Perhe on sosiologille kiinnostava läheissuhteiden muodostelma, johon liittyy vahvoja lojaaliuden sidoksia. Siinä on samanaikaisesti jotain hyvin pysyvää ja jotain alituiseen muuttuvaa. Yhteiskunnalle perhe on tärkeä sosiaalinen instituutio, jonka odotetaan pitävän huolta jäsenistään ja tuottavan terveitä ja kyvykkäitä veronmaksajia. En liioittele, jos väitän, että perheestä on oltu huolissaan aina. Vaikka perhettä koskevalle ajankohtaiselle tutkimustiedolle ei oman käsitykseni mukaan anneta riittävästi arvoa, poliittisille demagogeille perhe-elämän muutokset on suosittu päivittelyn aihe, jolla kosiskella äänestäjiä. Tänä päivänä suomalaisen yhteiskunnan huoli kohdistuu historiallisen alhaiseen hedelmällisyyteen. Suomeen syntyy tulevia veronmaksajia liian vähän. Kansantalouden kysymykset hallitsevat päätöksentekijöiden kiinnostusta perheeseen. Nuorten aikuisten oletetaan talvisodan hengessä tarttuvan toimeen ja synnyttävän tilkettä uhkaavaan kestävyysvajeeseen. Tulee mieleeni äitini kertoma tarina. Kun äitini oli synnyttänyt toisen lapsensa isoveljistäni nuoremman 50-luvun puolivälissä, iäkäs täti-ihminen oli kommentoinut lapsen sukupuolta sanoen, että sepä hyvä, poikia isänmaa tarvitsee. Äiti kertoi ajatelleensa, että tykin ruokaako hänen lastensa ajateltiin olevan. Kovin pitkälle ei 70 vuodessa ole päästy. Kapea kansallisvaltiollinen näkökulma perheellistymiseen ohittaa valtavan määrän sosiologista tietoa ihmisten tärkeistä läheissuhteista tänä päivänä. Vakavimmat seuraukset ovat nähdäkseni huolipuhetta ohjaavalla oletuksella, joka koskee sitä, mitä perheellä tarkoitetaan. Vaikka sukupuolta ja seksuaalisuutta koskevassa ajattelussamme ja arvoissamme on tapahtunut merkittäviä muutoksia viime vuosikymmeninä, vaikka ei-biologiset perhesuhteet ovat yhä tärkeämpiä yhä useamman elämässä, ja vaikka lisääntymisteknologian kehitys auttaa lapsen saamisessa heitäkin, joille vanhemmuus oli aiemmin mahdotonta, perhe ymmärretään edelleen ensisijaisesti kahden heteroseksuaalisen aikuisen ja heidän biologisten lastensa muodostamana ydinperheenä. Johtamani tutkimushanke kartoittaa 25-40-vuotiaiden, siis perheellistymisiässä olevien aikuisten läheissuhteiden verkostoja sekä perhettä ja läheissuhteita koskevia suunnitelmia Suomessa, Portugalissa ja Skotlannissa. Alustavat havainnot teemahaastatteluista kertovat samaa kuin monet aiemmat tutkimukset. Tavoiteltavaksi koettu perhe-elämä muodostuu tänä päivänä monin eri tavoin. Lisääntymishoitojen ohella esimerkiksi kumppanuusvanhemmuus näyttäytyy väylänä lapsiperheellistymiseen. Eikä perhe muodostu vain ihmisistä, vaan myös lemmikkieläimet voidaan kokea perheen jäseniksi. Osallistujat nostavat esiin hidasteita lasten hankkimiselle. Ne liittyvät esimerkiksi huoleen lasten ja nuorten palveluihin kohdistuvista leikkauksista. Monet pohtivat, onko vanhemmuuteen tulevaisuudessa saatavilla tukea vaikeuksien kohdatessa. Perhettä he eivät kuitenkaan ole hylkäämässä, vaikka se, mitä se kullekin tarkoittaa, vaihtelee. Ihmislajin sosiaalisuus ja yhteisöllinen elämä ovat olleet sosiologian kiinnostuksen kohteena tieteenalan varhaisvaiheista saakka.
Viime vuosituhannen lopulta lähtien on yhteiskuntatieteissäkin vahvistunut inhimillisen tuolle puolelle kurkottava posthumanistinen tutkimusote, joka tarttuu yhteisyyteen ekologisen ympäristömme ja muunlajisten toimijoiden kanssa. Tämä on nähdäkseni tärkeä suunta, joka toivottavasti tuottaa välineitä ymmärtää entistä paremmin hyvän yhteisöelämän säännönmukaisuuksia ja hyvinvoinnin edellytyksiä muuttuvan ilmaston ja monien kriisien puristamassa maailmassa. Lämmin kiitos.